Mun on tarkoitus tässä puolessa tunnissa oikeastaan keskittyä vaativan erityisen tuen työryhmän siis asettamisen taustaan ja ehdotuksiin, joita se teki. Edellinen opetusministeri sen asetti. Ryhmä toimi noin 2 vuotta. Siinä oli erittäin laaja kentän asiantuntemus mukana. Meitä oli varmaan 30 asiantuntijaa plus sitten järjestöjen edustusta ja kaiken kaikkiaan tässä työssä oli myös tosi vahva lapekytkentä koko ajan. Mulla on kuvia paljon, mutta jotta mä saan tämän kokonaisuuden hahmotettua teille, niin sen takia ainakin näytän ne kaikki. Osaan keskityn sitten enemmänkin. Tämä ryhmä liikkui kyllä alueella, mikä oli aika lailla sellaista aluetta, mitä ei ole pengottu. Eli meillä oli tehtävänä tuottaa määrällistä ja laadullista tietoa, sellaista, mitä ei saa tilastokeskuksesta, ei mistään. Oikeastaan kentältä kaivettiin asiantuntijoiden toimesta. Ja sitten tämä käsitteistö. Käsitteet on aika lailla erilaisia. Ja sitten ne on vielä erilaisempia, jos puhutaan varhaiskasvatuksesta tai ammatillisen koulutuksen, mikä aiheuttaa tätä nivelten kitkaa koko ajan. Ja meidän piti myöskin ottaa selvää, että paljonko on ilman perusopetuksen päättötodistusta jääviä. Ja nimenomaan niitä nuoria, jotka jää sairauden takia ilman päättötodistusta. Kyllä me tiedämme muuten sen, että 305 oli viimeisimmän tilastokeskuksen tilaston mukaan oppilaita kokonaisuutena, mutta sairauden takia se liittymäntö. Ja sitten ihan kaikkinen asia on tämä poikkeavat opetusjärjestelyt, niistä voisi puhua vaikka koko päivän pelkästään. Ja myös tämä kiusaamisteema, mä tuun siihen kohta. Meidän työllä oli aika paljon yhtymäkohtia muun muassa näihin teille tuttuihin uudistuksiin. Mä otan nyt tuon alimmaisen vaan tässä ihan lyhyesti esille. Eli tässä on erikseen tämä kiusaamisen ehkäisemisen työryhmä, jonka työ päättyi nyt joulukuussa. Ja se selvittää keinoja kiusaamisen ehkäisemiseksi ja myöskin tähän koulurauhaan liittyen. Tämä jälkimmäinen on tosi haastava teema. Kyllä painopiste, jos ennustan, olen siinä itse mukana myöskin, moni muukin täältä, on se, että me emme niinkään keskity pykälämuutoksiin, vaan painopiste on siellä enemmänkin toimintakulttuurissa ja vuorovaikutustaidoissa ja niin poispäin. Sieltä lähdetään ja sitten saattaa tulla jotain pykälämuutoksiakin. Ja tässä tiivistettynä vielä niitä ryhmän asettamisen taustoja. Erittäin paljon tulee yhteydenottoja meille ja vähän joka suuntaan opetuksen järjestäjiltä, huoltajilta ja niin poispäin, että asiat ei mene niin kuin pitäisi. Ja tavallaan oppilaan oikeus perusopetukseen ei toteudu niin kuin sen pitäisi toteutua. Eli taustallahan on se, että oppilaalla on jokaisena koulupäivänä oikeus saada opetusta, ellei sitten sairaus ole esteenä. Ja erittäin paljon taustaa antoi myös tämä eduskunnalle tehty selvitys kolmiportaisen tuen toimeenpanosta. Helsingin yliopisto, Jyväskylän yliopisto ja niin poispäin tekivät sen ja siinä raportoitiin, että tämä niin sanottu vaativan erityisen tuen alue on jäänyt muusta perusopetuksen kehittämisestä jälkeen. Monella tavoin. En nyt mene yksityiskohtiin enää. Mitä kaikkea siellä on. No erityisesti tämä veturihanke keskittyi tähän vaativan erityisen tuen alueeseen ja siellä määritettiin tätä käsitettä, johon mä tulen kohta. Ja kaikkea tätä keskustelua totta kai sävyttää tämä integraatio, inkluusio, lähikouluperiaatekeskustelu, josta ollaan hirveästi eri mieltä.
ja niin poispäin. Ja siihen liittyen mulla on noin viimeisimmät luvut. Eli kyllä tämä, käytetään nyt vaikka lähikouluperiaatetta tai käytetään inkluusiotermiä, niin kuin se nyt läpi Euroopan menee, niin kyllä meillä entistä enemmän erityisen tuen oppilaat on osittain tai kokonaan yleisopetuksen ryhmissä. Se lähtee siitä, että meillä on yhteisopettajuus ja niin poispäin lähtenyt vahvistumaan erittäin paljon. Ja erityiskouluvaihtoehdot on entistä harvinaisempia. Mä haluan nyt tässä korostaa sitä, että lainsäädäntö ei ota tähän kantaa. Aika usein törmää siihen, että laki määrää, että pitää integroida. Ei laki sitä määrää, vaan opetuksen järjestäjät omilla ratkaisuillaan näitä tekee. Perusopetuslaissa todetaan, että erityisopetus järjestetään yhdessä muiden kanssa tai erikseen erityisryhmässä tai muussa soveltuvassa paikassa. Suurin piirtein näin se sana muuta. Mutta vielä haluan korostaa sitä, että tämä on Euroopan tason suuntaus todella vahvasti. Kehityssuunnat löytyy muun muassa sieltä European Agency for Special Needs Inclusive Education -sivuilta. Siellä on maakohtaiset kaikki raportit ja katsaukset. Kannattaa perehtyä niihin. No, tällä ryhmällä oli siis tämän vaativan erityisen tuen alue. Ryhmä arvioi, että karkeasti noin 10 000 lasta esi- ja peruskoululaista olisi tässä ryhmässä. Eli tästä en voi siis sanoa, että se olisi tuosta 41 000, vaan kaikista peruskoulun oppilaista, koska vaativan erityisen tuen oppilaita on varmasti siellä yleisopetuksen ryhmissäkin ja jopa ilman erityisen tuen päätöstä, eli sitä hallintopäätöstä. Et kaikkia variaatioita löytyy, mutta varmasti suurin osa tai pääosa sisältyy tuohon 41 000, joka on tämä siis 2016 syksyn tilanne. Ja tämä nyt osoittaa, kuinka monimuotoista meillä on opetus. Meillä on erittäin paljon vaihtoehtoja, ja nyt oikeastaan tästäkin voisi puhua vaikka pari tuntia, että tämä tuo mukanaan myöskin sen nivelten haasteen. Ja otetaan vaikka tuo sairaalaopetus. Kaikki tietää, että siirtymä sinne ja erityisesti paluu on tuskallista. Ja tämä koskee jo siis 3000 peruskoululaista taitaa olla sairaalaopetuksen piirissä. Ja nyt haastehan sieltä on tullut vuosien mittaan, tai vielä lisähaaste se, että avohoito on laajentunut niin paljon, että ei puhuta enää osastopaikoista. Ja sen takia perusopetuslakiakin muutettiin 2013 niin, että sinne tuli tämä erikoissairaanhoidon käsite. Ja rahoitusta muutettiin, mutta siitä huolimatta tämä on yksi iso haaste edelleen. Ja nyt tästä käsitteestä. Eli oikeastaan tässä se on määritelty ihan niin kuin Helsingin ja Jyväskylän yliopiston tutkijat sen määritteli tässä niin sanotussa veturihankkeessa, eli vaativaa ja moniammatillista erityistä tukea oppimisensa ja kuntoutumisensa tarvitsevat lapset ja nuoret, joilla on vakavia psyykkisiä pulmia. Siis tämä aluehan on aika lailla kasvamaan päin. Ja sitten tietysti perinteisesti vaikeavammaisuus, kehitysvammaisuus ja autismin kirjo. Mutta tässä on jo hyvä näkökulma, mikä nyt leikkaa jo lapetyötä ja tätä moniammatillisuuttakin, tämä kuntoutuminen. Kuntoutus ei ole perusopetuksen tehtävä. Siitähän tulee tämä yhteistyön moniammatillisuuden tarve. Oikeastaan edellisessä kuvassa oli mainittu Valteri-koulu. Monelle se on tuttu. Täällä taitaa olla Valterin edustajiakin, mutta no niin,
Valtteri on yksi valtakunnallinen koulu, jolla on 6 toimipistettä ja taustallahan on tavallaan vammaisnäkökulma, että jokaisella yksiköllä on erikoistumis- tai historiallisista syistä. Niin tällä Valtteri-koululla taas on tehtäviä opetuksen lisäksi, joita muilla ei ole. Siellä on kuntoutus ja erilaisten tukijaksojen järjestäminen, tutkimus ja niin poispäin. Että tavallaan se on järjestämisluvassa ihan eri. Ja tämä on yksi iso asia, mikä aina tulee sitten eteen, että peruskoulu ei kuntouta. Tai ei järjestä siis kuntoutusta, eikä terapioita. Kamalan pienellä brändillä mulla on nyt 2 kuvaa tämän ryhmän ehdotuksista. Mä otan ihan nopeasti, näitä on siis 12 yhteensä. Nopeasti käyn tämän listan läpi, mutta lopussa keskityn ihan kahteen sellaiseen todella konkreettiseen, joita jo viedään eteenpäin. Ja ainakin toisella saadaan jo vaikuttavuutta aika paljon asioita korjattua. Mutta varhaiskasvatuslakiin liittyen on paineita, sitähän taas säädetään, niin kuin tiedätte, työ on koko ajan käynnissä. Ja siis minusta jatkossa olisi pitänyt siis päästä siihen, että meillä jo käsitetasolla olisi tukikin määritelty samalla tavalla. Varhaiskasvatus, esi- ja perusopetus, toinen aste. Ja ammatillisen koulutuksen reformiin liittyen, niin siellä ymmärtääkseni nyt työryhmän kautta lähdetään miettimään näitä ihan niin kuin tämän työryhmän suunnassa. Ja myöskin tiedätte, että lukiota uudistetaan parasta aikaa, ja siellä on Framilla myöskin lukiolainsäädäntöön liittyen niin tämä tukiasia. Miten se lukiolaki ei oikein tunne. Olen ihan julkisesti sanonut, että esimerkiksi vammaiselta lahjakkaalta nuorelta voi lukioväylä olla meillä Suomessa poikki sen takia, että tukipalveluja ei löydy. Ei esimerkiksi avustajaa. Ammatillisella väylällä se on kyllä turvattu ja esi- ja perusopetuksessa. Ei välttämättä lukioväylällä. Et saa nähdä, miten nyt sitten keväällä varmaan lukiolakikin on sitten hallituksen esityksenä, niin mitä se tulee sisältämään. Tämä etäyhteys, tämä on vaikea, perusopetuslaki ei tunne etäopetusta, koska siis taustalla on varmasti se, että pitää olla vuorovaikutuksessa ja ryhmässä muiden kanssa. Tämä on haaste, mutta meillä on, ihan lyhyesti totean vaan, että niin sanottu Tuuve-hanke, löydätte sen netistä www.tuuve.fi, ja se liittyy siihen, että jos sairauden takia ollaan koulusta pois, vaikka syöpähoidot on tyypillisimpiä, on koulusta pois, niin etäyhteyksien kautta voidaan järjestää opetus siksi aikaa, kun kouluun ei päästä. Eli www.tuuve.fi, se on erittäin tärkeä kehittämishanke. OKM ja Kuntaliitto ohjeistaa järjestäjä- ja sairaalaopetuksen järjestämisessä. Eli tämä liittyy taas siihen niveliin, minkä alussa sanoin, että siirtymiset ja paluut on niitä haasteita. Rahoitus ei ole enää haaste. Se on korjattu 2013, kun opetus- ja kulttuuritoimen rahoitusta. Ja sitten tämä tutkimus- tai kuntoutusjaksoilla olevien oppilaiden määrä. Tämä liittyy meillä karkeasti 10, ehkä vähän toistakymmentä koulua Suomessa, joiden historia on pääsääntöisesti se, että ne on entisten erityishuoltopiirien yhteydessä toimineita tai toimivia kouluja. Nykyään ne on kuntien tai kuntayhtymien tai
on erilaisia. Siellä tämä rahaliikenne ei toimi ihan niin kuin pitäisi, ja nyt on tarkoitus selvittää tämäkin. Nämäkin on kyllä aina muuten resurssikysymyksiä, että kuka ehtii ja missä välissä, kun kyllä ne hoidetaan. Ja tämä toisen asteen nivelvaiheen tuki, joo, se on tämä iankaikkinen kysymys. Ja edelleen ohjeistusta, koska yhteinen käsitys on se, että pykälät on kunnossa. Mutta silti haastetta riittää ja yksi on tämä kodin ulkopuolelle sijoitettujen huostaanotettujen lasten opetuksen järjestäminen. Lähtökohtahan on se, että kunta on velvollinen järjestään alueellaan asuville. Se on se lähtökohta. Eli oppilaan tai lapsen ei tarvitse olla kirjoilla kunnassa. Riittää, että on siellä kunnan alueella. Se riittää. Mutta opetuksen järjestäjällä ei ole tietoa aina siitä, että kunnassamme on näitä kyseisiä lapsia. Tämä on se iso tiedonkulkuun liittyvä haaste. Ei toimi, ei sitten millään. Ja niin kauan kuin muistin, 2010-luvun, 2011 tähän jo kiinnitettiin huomiota ja silloin jo Kuntaliiton meidän ohjeistuksia lähti. Edelleen riittää haastetta. Et mä oon joskus miettinyt, että miksi nyt sitten sosiaalitoimi ei voi laittaa siihen uuden kunnan koulutoimeen viestiä asiasta, että teille on tulossa oppivelvollisuusikäinen tai ikäisiä, joiden opetus pitää järjestää. Se riittäisi, mutta näin ei tapahdu jostain syystä. No erittäin paljon meidän työryhmä keskusteli tästä koulunkäyntikyvystä. Oikeastaan meillä oli pitkään sellainen työnimi kuin koulukuntoisuus, mutta hylkäsimme sen ja halusimme puhua tai käyttää termiä koulunkäyntikyky. Ja en nyt mene pidemmälle tässä. Tämä on niin laaja asia myöskin, että tämä liittyy siihen perusopetuslain 18 pykälään, että opetus voidaan järjestää monin tavoin. Poikkeavat opetusjärjestelyt, erityiset opetusjärjestelyt. Ja tähän liittyy ainakin se niin sanottu kotiopetus, jota ei, siis lainsäädännössä ei ole termiä kotiopetus. Se liittyy tähän 18 pykälään kyllä muuta. Ja tältä osin siellä korostetaan moniammatillisuutta ja nimenomaan sitä, että ei se voi olla yhden vaikkapa rehtorin käsissä pelkästään, että ollaanko koulukuntoisia vai ei. Ja mulla on vielä hetki aikaa, niin mä otan sitten ne konkreettisemmat. Eli tämä VIP-ohjaus- ja palveluverkoston kehittäminen on tarkoitus laajasti koota osaamista yhteen. Tämä merkitsee suurin piirtein sitä, että meillä nyt on tällä Valterikoululla ja sen yksiköillä vahvaa osaamista myöskin siitä konsultaatiosta kuntien suuntaan. Valteri tukee kolmiportaisen tuen toimeenpanoa kunnissa, mutta Valterin tausta tai lähtökohta on pääsääntöisesti se eri vammaisryhmien tarpeet ja niin poispäin. Tässä ikään kuin sitä laajennetaan. Meillä on näissä, tämä on nyt nimeltään Elmerikoulut, mutta nämä on niitä laitoskouluja. Alussa mainitsin. Siellä on taas erilaista osaamista. Sitten meillä on koulukodeissa oma osaamisensa. Ja totta kai meillä on yliopistoissa opettajan koulutus ja tutkimusta. Kaikkea tätä on tarkoitus nyt nivoa yhteen siten, että käynnistetään verkostot sote-uudistusta mukaille 5 yhteistyöalueesta. Ja
meni suurin piirtein näin. Tämähän on ihan tekninen kuva, mutta aika sitten näyttää. Nämä muotoutuu, mutta tämä sopii myöskin Walterin toiminta. Walter on kyllä valtakunnallinen, mutta käytännössä totta kai lähtökohta on enemmänkin alueellinen. Tätä me nyt rakennamme ja varmaan jossain LAPE-tilaisuudessa myöhemmin voidaan palata konkretiaan. Sitten. Tässä on todella paljon nyt LAPE-leikkauspintaa. Varmaan se ihan keskeisimpiä tämän ryhmän kehittämisehdotuksista, missä tämä yhteistyö näyttäytyy vahvasti. Mä palaan sitten joskus myöhemmin tähän, missä mennään VIPin osalta. Ja nyt sitten nimenomaan ryhmän yksi tehtävä, eli kun meillä on niitä nuoria, jotka on jää ilman peruskoulun päättötodistusta sairauden takia, niinhän ei voi olla. Mutta maailma on siis muuttunut niin, että jos oppivelvollisuusikä tulee täyteen, niin kunta ei enää järjestä. Aika julmaksi on meno mennyt. Ja tässä on hyvä esimerkki Helsingin Sanomista, lehtileike tuolla alhaalla. Tämä on siis Hesarista tuo alakerta. Helsinki ei kustanna mielenterveysongelmaisen 17-vuotiaan peruskoulua loppuun. Helsinki ei kustanna opilusiän ylittäneen tytön sairaalakoulua toisella paikkakunnalla 17-vuotiaan Emmin kohdalla koulunkäynti venyi mielenterveysongelmien takia. Siis kyllä se venähti on, mutta sitten ainakin kyllä se oli oikeusasiamies, joka otti kantaa ja Helsinkihän ratkaisi sen sitten niin, että muistaakseni kaupungin hallitus teki päätöksen, että näissä tilanteissa siis maksetaan ja opetustoimen johtaja voi sen omalla päätöksellään ratkaista. Ei tarvita sen korkeammalle mennä. Ja näitä tilanteita siis on ympäri Suomea. Vuosien mittaan ollut vaikka kuinka paljon. Ja nyt perusopetuslakia korjataan. Ei sitä korjata, vaan sinne tulee vähän täydennystä. Sinne tulee käsite jatkettu oppivelvollisuus. Emme voineet käyttää käsitettä pidennetty oppivelvollisuus, koska olisi tullut haasteita ryhmäkokojen kanssa ja niin poispäin. Mutta jatkettu. Ja merkitsee siis sitä, että oppivelvollisuuden jatkamista koskeva päätös voidaan tehdä kesken oppivelvollisuuden suorittamisen, mikäli vammaisuuden tai sairauden vuoksi on ilmeistä, että päättötodistusta ei saada. Lakimuutos laajentaisi yksittäisen oppilaan oppivelvollisuusikää vuodella ja kunnan opetuksen järjestämisvelvollisuus näin laajenee. Tämä liittyy siis vain yksittäisiin tilanteisiin, ei muuhun. Ja näissä tilanteissa tehdään hallintopäätös. Ja koskee yläluokkia. Ja sitten tärkeää on myöskin se, että totta kai tarkkaan pitää pohtia, missä tilanteissa se tehdään. Päätöstä ei voida tehdä, mikäli on ilmeistä, että oppilas tulisi oppivelvollisuuden jatkamisesta huolimatta saavuttamaan päättötodistusta. Ja tällöin tulee ottaa huomioon myös muut vaihtoehdot, kuten aikuisten perusopetus ja valmistava opetus ja niin poispäin. Nämä kaksi viimeistä kuvaa meni jo pitkälle. Tätä ei ole siis vielä valmisteltu, mutta tässä aika pitkälle varmaan ne koordinaatit taitaa olla. Ja kyllä tässä ensi vuoden keväällä varmasti tehdään. Se on niin kuin linjaus. Oikeastaan hienointa on myöskin se, että tähän kokonaisuuteen liittyen meillä oli aivan upea ryhmä. En ole varmaan ikinä ollut niin sitoutuneessa työryhmässä kuin mitä oli tämä vaativan erityisen tuen ryhmä. Täällä on siis todella nytkin paikalla jäseniä. Vielä kiitokset, mä oon kiittänyt jo aikaisemminkin.
Sitten tässä on nyt hyvä se, että opetusministeri on todennut, että näitä kaikkia 12 ehdotusta viedään sinällään eteenpäin. Poliittinen selkänoja myöskin olemassa. Tuntuu hyvältä. Löydätte loppuraportin linkin takaa ja lisätietoja saa meikäläiseltä ja sitten kollega Kirsi Lamperilta ja varmasti työryhmän jäseniltäkin. Kiitoksia ja jaksamista tähän pimeään syksyyn. Hyvä, kiitoksia Jussi. Mä ajattelin, että otetaanko tähän vain Pälvin kommentti, koska Pälvi, sä oot tekemisissä sitten tämän sote-erityisen vaativan tuen kanssa ja OT-keskusten, ja näyttää, että nämä VIP-verkoston rajat ja OT-keskusrajat olisi aika samanlaiset, onko näin? Joo, kiitoksia. Nehän on ihan samanlaiset, niin kuin Jussi kertoi, niin tämä VIP-verkostojen rajat myötäilee näitä sote-uudistuksessa syntyvien yhteistyöalueiden rajoja ja nämä vaativimpien palveluiden OT-keskukset.